Niinku mä oon sun sisässä. Tuolla. Au! Jani, why? Siis mitä? Siis... Ups! Kuole nyt. Mä pystyn leikkoon. Jani, mä taisin tuhota meidän portaalin takas. Muutu muuten takas lepakko, kun sä oot aika... Tää? Mikä toi on? Sä muuten hukut sinne veden alle vaan ihan tiedoksi. On näköjään. Oot mä norsu? Äädai! Mikä mä oikein oon? Se mammutti! Apua, apua! On the case. Dumbo on the... Miten jos me päästään takaisin? No meidän pitää tehdä muutamia juttuja, mutta ollaan näköjään sitten täällä niin kauan kunnes me päästään takaisin. Mikä mua tappaa? Kaikki. Sä. Ai mä vai? JK:hon mä drone. Miten me dronais? Kato kun siellä on vettä. Siis mammutut ei pysty uimaan. No ei! Mitä sä luulit? Jaha. Tungeen kärsintä. Tää taas rupee kuolemaan. No niin nyt näkki. No tässä on joku näkymätön seinä, että me pääset tänne. Mitä? Noniin. Täällä on tapinoita. Mä oon tappaa yhden. Mä kadotin just omat kamat, koska sä tapoit mut. Oikeesti. Joo. Meillä on mun kamoja täällä. Tai sitä mun hautakive, missä ne kamat on. Mut sun hautakivi on täällä, hei. Kannatais ehkä tulla hakee. Tuon tavalta naapurina. Noi. Missä se on? Mä tuon nää oikeastaan sulle. Oot se tää kana täällä? Niin. Okei, no pysäy. Keke! Elikkä... ton ja ton ja ton ja ton ja ton. Ja... ton. Koska sä oot... Mitä? Ton. Et sä oo pitää noita itse. Miks sä et pidä näitä itsellesi? Siksi. Koska ne on sun kamat. Ja muut on itsekseni, että sä erotat sitten missä niemeen ja missä sieka on. Pelataan... Muutenkin. Niin on Ion Chicken. Täällä on vain yksi kana tässä maailmassa, niin mitäs täällä on? Leijoni! Skinton. Saberga. Hyökkää kananien kimppuun. Hyökkää. Ai! Fucking chicken can't do nothing. Ups. Tänne. Moi. Joo. Yksi on muuttunut minuksi. Enkä ole ollut. Kusipe. Don't lie to me. I'm not you. It's my shovel. Your shovel. Mikä tää? Se oli puska. Miksi mä heitän tän läpi ja mä painan kuuta koko ajan? Sulla on vaan liian isot sormet synneet päimistöllä. Mä vain ymmärtää se. Mikä tän erikoisliike on täällä? Leijonan. Ei mitään. Ei niillä oo mitään oikein erikoisuutta. Aha. Tää Tyrannosaurus joku elukka, niin tää kuulostaa ihan lehmän elävästä pilviä. Lol. Nyt tää juoksee kovaa. Niko, missä sä oot? Täällähän minä. Missä sinä oot? Norva. Hello. My name is PewDiePie. Nyt. Copyright. Nyt. Copyright. Mitä nyt? Nyt. Nyt tulee kohta joku
Jonne huutamaan, että ei tolleen saa dissata PewDiePietä. Ei toi ollut kyllä dissaa, mutta ei se mitään. Mene pois, noin. Ja täällä on pieni Tyranno-homma jotain juttua. Oh shit. Toi voi tehdä aika mukavasti sit elämää. Ehkä kannattaa pysyä vakautena. Hyökkäs kaikki! Joo, my fucking god, din. Vapaus. Fuck you! Moi! Mitä sinä teet? No, hyökkäsin yhteen tämmöseen Tyranno-tyhmään. Se tää apina täällä, eiks niin? 10 tulee. Oh fuck! Noni. Missä se on? 10. Minä hyökänä näkää minun kimppuun. Juokse apina! Juokse! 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 Ai! Oh my fucking god! Meidän varmaan pitäis tehdä joku suoja täällä, koska kaikki yö ja mobit ja kaikkea ja paskaa ja apua. Ei pidä. Apua. Apua oli. Nyt vaan seuraa sinua täällä. Mene pois. Oh my god! Mikä toi? Ai. Huo! Mun veli. Huo! Huo! Paha kaksoisveli. Huo! Mene pois! Au. Ei. Ei, siihen tapoit sen. Täh? Siihen tapoit sen. Joo. Nää vois ottaa mukaan. Noni Jani. Jani, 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 No. Jani, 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 No. hakkaa puuta. Se on 10 Tyrannosaurusta, jotka hyökkää mun kimppuun taas. Oi! Au. Kuka sijoit näistä? Apua! Mä en Muuta au. Mä muutun apinaksi, mä oon se. Se on niin kiva. Voiko se teleporttaa? Hei, tämähän on ehjä täällä. Mistä toi ääni tuli? Ei olla oikein saatu vielä mitään aikaiseksi. No ei olla, palaa vaan perseen ympäri. Mä kuolin taas. Teleporttaa mut. Mä kyllä löysin sen teleporttaanoityy. No joo, minäkin löysin. Ei se ollutkaan näköjään päätuhoutunut. Eikä me voitais nyt ehkä etsiä täältä joku mukava asuinpaikka ja etsii tietä takaisin pois täältä. No mä en kyllä tiedä mihin suuntaan se on. No minä on täällä meidän Thanks to kamojen you, luona. Niko. Mitä? Hei, apina. No. Mutulit itses. Mitä sitä Raptori nyt haluaa? Ei mitään. Wanna fuck with me, bitch? Poro. Elikkä tästä kannattaa kertoa aika paljon tätä dinosauruksen lihaa, me nimittäin saadaan niistä noita niitä juttuja. En tajua. Et sä katsoin mitä minä puhun, siis niitä. Näitä. Munia. Me saadaan tehtyä semmonen, mitä ne yksilöitä eli semmonen niinku Dinolandia tai tämmönen. He's from Florida. Kyllä persikoita. Persiinejä. Aha. Persikoita. Yeah. Persimonne. Joo. Mitäs nää?
Don't fuck with them because ne tappaa niitä aika nopeasti. Näköjään! Et pysty hakkaamaan niitä ihan kaikilla aseilla, sitä tarvitsee vaan pikaksen, koska ne on kipeä. Joten Fuck you. lähdetään Jani poispäin täältä. Siis mitä tää on ihan punainen mulle. Kato kun se on vihainen sulle. Come here! Tää on ihan sopiva. Noin. No. Jani. Moi. My name is Jonne Boy. Tuu, mennään. Hintu. Niko. Niko, kato. Musta tuntuu, että mä oon samankokoinen kuin se meidän keittäjä. Kato. Mitä se on? Okei. I can't squeeze through. I can't. Mikä toi on? Onks se jotain? Se on minä. Kill you. Oot sä oikeesti se? Ei. Onko mä tapan sen? En mä oikeesti oo, mä oon oikeesti Jani. Haluan oikeaksi pojaksi. No niin, Jani tuu. Mitä tää nyt haluu täällä? Onks se? Juokse. Miks? Lähetään tonne vuorille päin. Oh my fucking balls! Kyllä verras tulee. Täällä on taas näitä pääsiäispäitä. Oho. Satuinpa satuttamaan sitä vähän sen kädellä. Hän ei mihinkään. Oho, hei tänne me voitais niinku tehdä joku asunto. Kato tonne. Tuossa on näköjään tommonen mukava puuta. Niin. Oh! Meillä tuolla näköjään bambuakin. Jota mä tärrytään, kun päässään takaisin. Joo. Tuosta. This is very fun. Mikä toi ääni? Se olit sä. Voinko mä alkaa loppua? Hei tossakin nyt portaat vaan. Anteeksi. Et saa. Noin. Niinku mun piti kysyä sulta, että mättekö sä huomaan mutta jollakin VR retkeilyä? Minä tiedä. En mäkään. Kun mä en varmaan tuu koululla. Aina mä tuun. Ei, Tässä on tänne, minne se meni? Tossa. Nice. Going beans. Nice wood. Hei, mä löysin kakanatseja. Missä se on? Täällä. Täällä on koko nutse. Lol. Nuts. Nice. Nice nuts. Mulla on aika paljon lihaa. Tai dragon lihaa. Siis dinosauruslihaa eikä dragon lihaa. Missä sä oot? Sori, anteeksi. Hojoo. Miks nää on? Hojoo. Ehkä vetää niin jää täällä. Tarvitaanko me muuten kookospähkinät? No, mulla on kyllä nyt jo. Ja missä sä oot? Missä sä oot, jos saa kysyä? Kato tänne vuorelle päin. Siitä puusta vähän niinku läpi. Moi. Hello. My name is Nico Man. No, you're not. That's my name. No, it isn't.
It's my name. I You invented can't it. take my name. Yes, I can. I invented it. So, fuck you, man. Hopla. Screw Tässä on hyvä guy. alue. Screw guy, I take your name. Hopla. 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 Mihin mä tuun? Hiipeät vaan ylöspäin. Oh shit. Oh shit. Joo. Ah shit. Anteeksi taas. Minua yskittää. Ei yskitä. Mulla nenä ihan tukas. Jimmy! Jimmy! Wow. Wow. Tonne me mennään kyllä. Minne? Tonne yhteen paikkaan. Jopas tää lähti katoamaan. Ei! Onks tässä oikeesti? Grapefruit. Niko, mä kiipasin Mount Everestin. Ai ja. Mä oon jo täällä. Mut sä oot siellä, miten mä nyt... Eilen, väärä vuori. Moi. No. Pitääks me mennä tohon päälle? Mennään tonne päin. Mikä tää iguana? Heippa. Juu. Täällä on lisää. Mene pois! Hei hei. Noniin. Näistä ton puun tossa. Joo. Paljon eeppisempi paikka tehdä talo. No eiks toikin ollu ihan jättönyt? Ei. Jos me tehtäis rappuset sinne. Se osaa käydä eeppisin. Mikä tää on? Varmaan pitää on ihan pakko. Ei. Ai! Kiitti. Oh shit! Oh my god. No! Noniin! Se oli ihan hauskaa. Ai. Tässä on minun hauta. Ei katana alla oo missä mä tyhjää. oon? Kännissä. Ei! Mun kamat! Oh fuck me. Oh my fucking god, I'm so sick. I'm praying to God. I want to go back. Whee! Boom. Nyt on kyllä pakko. Answer my prayers. Mä en jaksa tätä kyllä kiinnittää enää. Alkaako tosta? Elikkäs. Ei tosta enää. Teepetään Jani tähän. Noin. Mihin mä kommentin? Jonka mä Onks tää katos. muuta? Toi ihme hautakivi tossa. Tohon. Ui. Ui. Mie sain aika paljon sun kamaas. Ja mennään kuitenkin nyt tonne toiselle puolelle jollain tavalla. Sellaisella tavalla, ettei kuolla. Tarjotaan. And? What the fuck? Mä pääsen sinne. Mitä vittu, täällä on Tyrannosaurus Rex ja se yrittää hakaa. Liittava. Mä pääsin tänne jo. Niin, tee meille. Ei vaan lentämällä. Oikein. Noniin, tässä on meidän uusi kotipaikka. Eikö se oo toi?
Ei, tää on paljon hauskaa. Kato, tuolla on Illuminati Circle. Siis pilvi vai? Ai juma, ai! Löi jalat. Vassakaan saatana. Kaiuttamään. Au. My foot is very hurt. Tääkö joku... Tai kuulee. Joo, mäkin tiedän. Nyt mäkin vaan. No oota. Mäkin kuvaan. Jee! Onks täällä yksilöistä? Hei. Oh my fucking god, no! Kuoleeko? Mun sitten piti mennä katsomaan. Apua! Mä katsoin silleen, jos mä olin silleen, että kuoleeks se nyt? Kuoleeks se? Ups! Oh fuck! Ei saiskaan oikeastaan kun mä menen tonne. Tiedätkö sen päästään? Hei! Hei! Jani! No. Oh shit! Ei nää tee pahaa. Oh shit! Onko nää kukkia vai? Kyllä. What? Trollet så hard. Oh shit! Tämähän on hauskaa. Trolling bitch. Okei, missä se mun hautakivi on? Missä mun lepakko on? Näin se on tässä. Miks mä en saa lepakkoa? Oho. Miks mä en saa lepakkoa muuten? Mulla on lepakko. En tiedä. Ei maistaa. Voinko sä muuten teleportata mut tonne? Jos... Mä otan eka ite menen sinne. Kiitti kun pudotit mut. Joo, nyt tehdään sitä taloa. Etkä tiputa. Mikä se on mennä? Kukat pois. Hei kukat. Ei tuu ikävä. Tää on kivat maisema. Mä ollaan pilvissä. Hehe. Niin kun mä oon ihan pilvessä. Älä käy niitä huumeita. Niinkö minä olen sanonut sinulle jo? Mitä sä teet? On saa. Aha. Mitä? I can't see nothing. Yeah. Almost get that out. On. Yes. No. Perkele. Fuck. Oh shit. Shit. God damn it. Yksi vaan heitti kirveen mulle samalla kun tippuu alas. Joku painoin muuta vahingossa. Kipee sieltä ylös. Oh, Kyllä, ei se toiminut.
to meet you again. Mistäs sardiineja sun? Mitä? Kato nyt mitä helvetin sardiineja sun. Älä tuho niitä, älä. Miksi? Koska me, kato, kun tulee seinä, tähän tulee ovi, niin tässä on jotain missä kävelläkin. Ah, you're from Florida. I see. Yeah, from Florida, of course. Of course you're so stupid. Miksi sä teit näin pienen alueen? Siksi. Oh? No! Mene! No! Why you didn't fall? Au! Fuck you! Ai!